ei niitä kyllä erota. Ja kato, tuolla on tämmönen tuottainisesta sähköjen tosiaan välkkyy, kun on valmiina. Kevät esikko hotellissa Brandossa. Vuoron perään jonkun taloista olemaan tämmöinen postiluotu. Ja täällä postiluodussa sitten nämä postikuriirit siellä he saivat. Mentiin tuolta yli meren tuonne Manner-Ahvenanmaan eteläisimpään kärkeen Eckeröön. Ja sieltä sitten meren yli Ruotsin puolelle Grisselhamniin. Ja silloin ei sitten täällä postit kyllä ihan joka päivä kuulu. Kysymyksiä niin koululaisille kuin eläkeläisbusseille tai sitten työssä käyville, ei sillä ole väliä, mistä kaikki ovat. Ja niin minä aion tehdä teillekin. Kertokaas, mistä maasta tomaatti on alkuisin lähtenyt, kuka tietää, sen kautta meille Suomeen. Niin täällä jo mainittiin, että se on perunan kanssa sukulainen, mutta sitten on myös tupakka. Tupakka, tomaatti ja peruna. Se on villi. Niin ripäätä. Sitä mieltä ei tuo humala, niin. Kun mä oon se on humalan näköinen. Tekisikö mieli viinirata? Kato. Tuolla. Käyne! Kylien välillä, niin isännillä oli vähän tämmöinen valtataistelu, että
Millä saarella on sitten kaikkein päätösvaltaisimmat ja arvovaltaisimmat isännät ja heille tuli riita. Mikin se pistetään nyt se kirkko, ettei meille ole vastaavanlaista onnettomuutta. Ja niin sen sitten kerrotaan ajautuneen tänne Reinojen puheenjohtajan. Syntynyt 47 kuollut, eli se on vielä 5 kuukautta. Mm. Onko sun päässä vielä, kuinka monta täällä on ihmistä täällä saada? Kuinka paljon se saa? Joku 530 jotain. Oliko se saro? Ei, kun se kunna, oli se jotain. Ja possuja jossain kirkossa. Sehän oli hirveetä. Joten. Kirkko on nyt niin kaunis, ihana. Mä löydän, että on